Stefani Prano, oot tarkkana kuin porkkana. Ole se porkkana, just sillä tavalla hienosti. Jaa, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla me testataan top 5 suosituinta workshop-mappia. Mut ennen sitä laitetaan TVC jotain pyörimään. Ja te itse asiassa toivotte viime videolla, että sinne tulisi marsuja, joten no, olkaa hyvä. No niin, ootteko totta tyytyväisiä? Siellä on nyt marsu-olympialaiset. Siellä mennään, wow, kattokaa, juoksee ihan täysiä. Siinä on satasen aidat ja uusi maailmanennätys. Katsotaan, saadaanko me tähän väliin 3 pomputusta pallolla. Noin, noin ja noin. Wow. Nämä mun keskittymishäiriökatkokset tekee toivottavasti näistä videoista vähän mielenkiintoisempia. Anteeksi katsojat, mä en tiedä mikä mua vaivaa, mutta ensimmäisenä meillä on tämmönen kuin Reiju ja sillä on tämmönen mappi kuin Bombastic. Ja nää on nyt tosiaan top 5 pelattuinta ladatuinta mappia. Elikkä tätä on pelattu 5. eniten. Mennään katsoa minkälainen tää on, voittaako tää Pranun IQ-testin, jos et oo sitä käynyt pelaa vielä. Kato toi video ja käy ehdottomasti testaamassa, pääsetkö alle 30 sekuntiin sen. Bombastic näyttää ei. Ja siis en missään nimessä sano, että mä pelaisin nää kaikki läpi. Kaikki nää kentät löytyy lisätiedoista jotenkin, jos sieltä vaan testailemassa, kun mä en tiedä kuinka helppoa näitä on oikeastaan löytää näitä muiden tekemiä mappeja. Voi, mitä nää on nyt kehitellyt. Noni, nyt meillä alkaa homma. Hommas kulaa ja toimiin ja... Nää workshop-mapit on tuonut kyllä todella toivotun piristysruiskeen tälle pelille. Please, siinä saa olla checkpointti, jees, mahtavaa. Oh no, sitten meidän pitäisi päästä tohon tasolle, mitenköhän se tapahtuu, ei ainakaan noin. Noni, tää on kyllä ihan easy, elikkä tohon noin, sitten mennään ihan tähän reunaan, hypätään siitä vaan tohon, easy peasy, lemon squeezy, kuulia tulee sieltä. Mä nyt yritän vetää tää jotenkin todella tyylikkäästi, en tiedä minkä takia mä oon täällä. Sitten tosta vaan kavapungaa, eteenpäin mennään ja noin. Siinä oli tää ensimmäinen mappi. Eli vaikeita mappeja kyseessä, tää oli siellä 5 kaikista pelatuimmissa. Mennään kattoon, mikä on siellä 4. Ei nyt mitään mainoksia, kun marsu-olympialaiset pyörimään. Siellä 4 meillä on täällä tämmönen Pablo Gamesin tekemä The Tower-mappi. Ja kiipeen niin pitkälle kun pystyt on tehtävän nimike, joten käydään kokeilemassa kiipeilyä. Tää kuulostaa taas siltä, että tässä menis koko päivä terveys ja ikä, kun tätä yrittää mennä, ja just siltä se näyttääkin. Eikö pitää kiivetä joku tuhottoman korkea näsinneula ylös, ja sit siellä vielä jatkuu tää, ja tää on vielä jotain slippery slopea. Kamo, kun pääsin heis alkuun tän. Mä kyllä inhoon niin isosti näitä kaikkien tekemiä mappeja, niin kun... Okei, nää voikin hyppiä ihan normaalisti ilmeisesti. Mä yritän hypätä tohon. Okei, nyt me onnistuttiin siinä. Sit hypätään tohon noin, ja... Sit se lähtee. Tiedän, että mun kärsivällisyys on verrattavissa jokin kultakalaa. Noni Prano, oot tarkkana kuin porkkana. Ole se porkkana. Just sillä tavalla hienosti. Mitä? Onks se ollut niinku ihan pakko laittaa joka ikiseen kohtaan tätä ihmeen ruskeeta mönjääkin vielä? Okei, mitä? Ei oo todella. Ei. Ja minkä takia nää on tehnyt näistä tällaisia? Mikäs täällä on? Tää vaikuttaa nyt alku ainakin vähän kivemmalta, mutta mä näin, että se menee ihan hirveeksi. Onks tää samanlainen labyrinttisysteemi kuin mulla? Ja sit mennään tosta trampoliinilta sitten tänne. Alright. Täällä on niinku monta vaihetta. Ihan kiva, että heti päästään ainakin edes vähän eteenpäin. Ja sitten mennäänkin tänne. Ei, tää ei oo yhtään niin paha vielä. Nyt on niinku ihan kiva. Ihan kiva. Niinku Pranu approves toistaiseksi. Mutta se loppu näytti vähän hurjalta, mutta ollaanhan sitä nyt muitakin hurjia läppejä pelattu. Ja sit otetaan vähän osumaa. Nyt sit lähdetään tätä reittiä ja tiputaan alas. Oh no. Sitten lähdetään kiitään tosta. Portit aukee meille. Noin. Tohon just hienosti. Tohon tapaan kierretään tuolta. Tosta. Ja no niin, sit lähdetään tyylikkäästi meneen. Ei, lennetä alaspäin. Ei, eikä lennetä takaisinkaan päin. Eikä lennetä sivullekaan. Hyvä. Just näin. Ei. Come on, mikä save. Ja sit vielä tuolta noin trampalta, mihkä sitten mennään toiselle trampalle. Riittääkö matka? Ei riittänyt, mutta eiköhän meillä ole spawni tässä trampoliinilla. On. Sit siitä tolle trampoliinille syöksytään. Ja nyt ei tarvi edes syöksyä. Me syöksytään sittenkin tonne. Ja pysytään vielä hereillä. Noin, me päästään isolle trampoliinille ja wow, se hei, näin tehdään niinku semmonen kiva mappi, jota pääsee joskus vähän eteenpäinkin, paitsi perun ehkä just nyt sanani. Mitäköhän täällä tapahtuu, lähdetään tosta noin kunnon boosti, trickshot, hyppyjä. Ja tosta noin mikään ei nyt mahda Pranulle mitään, eli tosta hypätään noin. Ja näin. Ja tosta tiputaan alas.
Meillä loppuu ihan just aika, me ei tulla tätä pääsee läpi ihan vaan siitäkin syystä. Mä voin tätä mappia kyllä suositella teille kaikille. Me voitais tähän väliin ottaa yksi bonuskenttä, joka oikeastaan sisältää, se on kans tän Malukon tekemä, sisältää oikeastaan ton loppuosion tuolta vaan. Noin, meillä loppuu aika, mennään bonuskenttään. Tän kentän nimi on Malu Dropper ja tää on nyt semmonen mappi, jota mä toivoisin ja toivon, että nytkin olisi ollut enemmän, koska tää ei sinänsä oo mikään pitkä kartta, mutta tää vaatii, tää on vähän niinku semmonen Branun aivopähkinä tyylinen, eli sä täältä näin hyppäät tämmöiseen dropperiin ja tässä ei niinkään, tää ei oo kauhean pitkä eikä kestä kauan eikä oo semmonen ihan mahdoton, vaan sun pitää vaan niinku kräkätä tää ja ymmärtää miten tää toimii, eli täältä näin tällä tavalla ja nää on niinku ylivoimaisesti hauskempia kenttiä kuin noi mitä me äsken pelattiin. Mä toivoisin, että tämmösiä olisi enemmän ja kyllä niitä onkin, mutta se on vaan oma hommansa löytää näitä. Ja sitten meidän pitää päästä enää tuohon noin tasolle. Ei, päästään. Ja tosta maaliin, noin hei, mikä meidän aika oli? Mun mielestä se oli aika hyvä aika. Sitten me mennään katsoa, mikä on toisiksi suosituin kenttä. Ja niin kuin olettaa saattaa. Ei, mitä nää on olevina? Miksi nää on tämmösiä? Niin kuin mitä ihmettää? Vähän meinaa Branu lähteä kyllä nyt henkseleistänsä näiden mappien kanssa, koska mä en nauti niin kuin yhtään tällaisista. Mutta täällä on ollut tasan yksi kiva kartta ja se oli se, minkä mä itse valitsin tohon väliin. No, annetaan tälle nyt chanssi, eli ekaks näitä pyöriviä juttuja. Me ollaan ihan hyvä näissä, joten ei tarvi ressata niinkään. Me ollaan niin lähellä, että me ollaan päästy tää palikkaosio läpi. Ja hitsi, se kesti kyllä kauan, niin kuin ette uskokkaan, mutta se jäi nyt taakse. Ja sit lähdetään meneen tämmösiä ihme boostereita pitkin. Ja siinä tuli hyppy. Siinäkin tuli hyppy. Mennään tonne noin. Ja mitä sit tapahtuu? Mä en halua missaa tätä. Seuraava boosteri. Siit yritetään mennä vähän tälleen driftingiä. Tää on tämmönen driftailumäppi. Ja päästäänkö tuolta noin? Sitten hypätään tosta tohon. Ja uusi checkpoint oli todennäköisesti siinä. Sit mennään taas tämmöstä slipperyslope-meininkiä. Se on joku Fortnitein kaupunki, eikä se oppi tai joku paikka. Ja nyt on ainakin tosi easy, patsiksi tulee 3 palloa pysäyttää, mutta mitäs sitten? Okei, nyt me päästään jatkaa matkaa ja tipputaan tuolta välistä alas. Uusinta yritys, Branu lähtee täältä kiitämään ja palloja tulee oikealta vasemmalta, sitten ne jää tohon vähän tien tukkeeksi ja sitten koitetaan päästä tuolta jostain ilman, että bugataan ja lagataan tuolta läpitte ja noin me päästään eteenpäin tostakin ja mitäs sitten, täällä on pyöriviä härveleitä ja me tiputaan siitä suoraan alas. Ja tätä kohtaa me ollaankin reenattu jo tuolla Stumble Upissa, joten ei sinänsä mitään hätää. No ehkä mun pitää vähän perua sanoja, niin tää on ihan hauskasti tehty mappi, paitsi perunko heti sanani, niin nimittäin tullaan Branun IQ-testin tyylisiin hyppyihin, ja tosta nyt nää tiedät, että tässä pitää olla kyllä tosi tarkkana, niin hyppääpäs Harri nyt siitä ja sitten tohon, ja ländätään se ainakin onnistuneesti, ja sitten lähdetään taas reissun päälle, ja siitä eteenpäin, ja siitäkin eteenpäin, ja heijaa, nyt vaan toivotaan, tässä pitää olla tosi tosi tarkkana kyllä, että toivotaan, että onnistutaan, nimittäin mä en millään haluaisi kokeilla tätä enää uusiksi, vaikka checkpointti onkin tossa lähellä, mä syöksyn alas, ihan oma tyhmä virhe. Ja noin meillä loppui aika valitettavasti. Siinä oli kuitenkin ihan hauska mappi. Voin suositella, löytyy tuolta lisätiedoista tonkin koodi. Sitten meillä on samalta tyypiltä vielä uusi mappi ja mun on varmaan pakko kaivaa joku bonusmappi, josta tulee hyvä mieli. Ehkä mun oma mappi saa nähdä. Mut meidän viimeinen mappi on nyt sitten myös Samulta. Ja tätä oli pelattu niinku ylivoimaisesti eniten. Ylivoimaisesti enemmän kuin tota äsköstäkin. Tän nimi on vaan Samu. Se on simppeli mies. Tällä mennään. Mennään katsoa mitä Samu on kehitellyt meidän päävaivaksi. Älä ole hirveä! Ja on ihan kamala. Okei, mitä pitää tehdä? Mitä? Täällä on joku ihan ihme hyppylauta. No mennään nyt, kokeillaan se 6 minuuttia tätä. Sitten me päästään tänne tasolle ja mitä tapahtuu? Elikkä hyppy ja sitten toi tulee tohon noin. Ja me päästään mitä? Tää koko setti liikkuu. Ahaa. No niin, me päästiin eteenpäin. Täällä tulee taas näitä, mitä äskeisessä mapissakin oli, eli pitää vauhdilla mennä eteenpäin. Nää me handlattiin äskenkin, mutta nyt tekee vähän tiukkaa. Wow. Tässä on tosi hauskoja ominaisuuksia kyllä tässä mapissa, pakko sanoa se. Mutta tän tyyliset mapit ei oo mun mieleen. Se oli se bonuskartta, siitä mä tykkäsin. Sitten semmonen kartta, minkä mä olin itse tehnyt, niin ne on mun mielestä kivoja. Et siihen ei mene sulla koko päivää tai hermoja, eikä tuu harmaita hiuksia. Ja
No, tää on nimittäin just semmoista. En mä nauti tästä tällä hetkellä kauhean paljon. Tää on tämmöstä selviytymistä. Come on, Branu! Noin! Ja noin! Ja hei, ja mitäs sitten tapahtuu? Taas mennään trampoliineja pitkin. Ja näin. Homma pikkuhiljaa etenee, mutta sitten kun tässä on se 6 minuuttia aikaa, niin käy äkkiä sillä, että sä pääset tonne melkein maaliviivalle. Sit sä oot out of time ja that's it. Sun pitää aloittaa alusta. Kattokaa nyt, kuinka paljon näitäkin hyppyjä tässä on. Niinku... Hyi! Please, loppuisko jo aika? Mä meen kattoo noita marsuja. Hyvä, hyppää siitä. Siitä rinkulasta läpi, te kamoi, juokse sen nurmikon kautta ja... Ja jättä mitä viihdettä, ei täällä loppu aika täydellisesti. No seuraavana on sitten kuulkaas tämmönen kartta. Mikäköhän tää on? No tää on Branun IQ-testi. Ja laitetaanpa tosta NYT nyt kello käymään ja koitetaan vetää tää mahdollisimman nopeasti. Nimittäin te katsojat ootte näyttänyt, mitenkä tää pitäis mennä. Ja tosta noin pallolla heti kiitetään tonne hyvä aika on tulossa toistaiseksi. Odotellaan, että toi pyörähtää tosta ja meidän pallokin on latautunut sit labyrinttiin ja koitetaan onnistua kerran tässä moukari heiluri jutussa tosta noin ja sitten tuosta hypätään noin ja ei ihan päästy tonne, joten mä luovutan sen kanssa, koska mulla ei oo aikaa yrittää enää uudestaan. Sit kiidetään täältä näin vähän remonttiääniä tuo taustalla, mut se tuo vaan lisää action-fiilistä tähän tosta. Noin, ja tää on anyways paras aika, minkä mä oon ikinä saanut tässä nimittäin. Noni, come on. Sitten hypätään tosta tonne. Ja tramppa heittää mut tohon. Ja pallolla noin, ja mikä meidän aika on? Noin, toi on paras aika, minkä mä oon ikinä tässä laittanut. Kerro kommenteissa, onks sä rikkonut ton ajan? Toi on, niinku vaikka se on mun tekemä mappi, mä silti nautin ton tyylisistä eniten. Ja näin mä marsut on vaihtunut takka tulee, no sillekään ei maha mitään. Suoraan sanottuna mä en tykännyt noista kartoista, mutta toivottavasti sä saat niistä enemmän irti kuin minä. Ja koitetaan jatkossa löytää jotain vähän erilaisia karttoja. Siinä oli 5 suosituinta ja mun mielestä vaikeinta karttaa, mitä vaan löytyy. Muista jättää liketilta kanava, jos sä tykkäsit tästä. Nähdään ensi kerralla, se on. Moi moi!